Kuvaile itseäsi jääkiekkoilijana. Kunnianhimoinen. Millainen pelaaja olet pukukopissa? Vittuilija. Kenellä on joukkueen hauskimmat jutut? Sulla. Mitä ilman et voisi elää? Karkkia. Jos saisit valita minkä tahansa taidon jääkiekon ulkopuolelta, mikä se olisi? Mä haluaisin osata lentää. Jos et pelaisi jääkiekkoa etkä ringettejä, mitä tekisit? Harrastaisin alamäkiluistelua. Tärkein rutiinisi ennen peliä? No jäällä mun pitää napauttaa mailaa 7 kertaa. Mikä on ensimmäinen fiilis, kun ajattelet kotikisoja? Odottava. Aamu vai ilta? Ehdottomasti ilta. Kahvi vai tee? Kahvi. Telkkari vai kirja? Telkkari. Kerrotko meille sen yhden ainoan vitsin, jonka osaat? Suomalainen oli ruotsalainen ja norjalainen ja heiltä kysyttiin, että mikä on maailman nopein. Ja ruotsalainen vastasi, että viiva. Norjalainen vastasi, että salama. Ja sitten suomalainen vastasi, että ei pidä paikkaansa, että hän juoksi viivana vessaan ja otti salamana housut pois ja silti ripuli pääsi housuihin.